kertoako vähän tuota, kuka olet ja tuota, mikä yritys on kyseessä ja missä päin Suomea nyt ollaan? Minä olen Ikosen Pasi enontekijöiltä ja meillä on täällä tämmöinen yritys kuin Hetta Haski, petokoirayritys. Joo. Ja tuota, kerrotko pikkusen, että minkälaista teillä on tässä toiminta ja ketkä on pääasiakasryhmiä teillä? Me järjestetään rikkikoira-ajelta aina ihan muutaman sadan metrin kierroksesta sitten 5 päivän retkiin ja kaikkia sitä väliltä. Me asiakkaat on pääasiassa eurooppalaisia, nimenomaan Keski-Euroopasta, ranskalaiset, sveitsiläiset, saksalaiset, hollantilaiset, itävaltalaiset ja niin edelleen. Joo. Tuota, teidän yritys on mukana tässä meidän eläimet ja vastuullinen matkailuhankkeessa, niin kerroko vähän sitä, että miten te lähditte mukaan ja mikä merkitys eläinten hyvinvoinnilla on teidän yritystoiminnalle? Eläinten hyvinvointi tai meidän koirien hyvinvointi on ollut meidän alusta asti, kun tätä toimintaa aloitettiin, niin ihan ykkösasioita ja se on ollut niin kuin itsestäänselvyys meille, että koirasta pidetään hyvää huolta. Ja sitten tämä hyvinvointihanke osittain Annan, eli mun vaimoni, aloitteesta on lähtenyt liikkeellekin ja luonnollisesti me halutaan olla siinä mukana kehittämässä rekikoirien ja muidenkin matkailussa käytettävää hyvinvointia. Kyllä. Ja teillä on nyt tuota, toinenkin hanke, missä olette parhaillaan mukana. Eli vähän niin kuin täydentämässä tämä Elma-hanke, eikö vaan? Joo, kyllä. Meillä on myöskin mukana siinä Elma-hankkeessa, jotka nivoutuvat aika lailla yhteen sitten nämä kaksi eläinten hyvinvointiin tähtäävää hanketta. Joo. Miten teillä sitten, tuota, jos miettii sertifikaatteja, mitkä tähän eläinten matkailukäyttöön voisi liittyä, niin onko tuota teidän toiminnassa sertifikaatteja käytössä ja minkälainen merkitys niillä on teille? Meillä on tällä hetkellä olemassa joitakin sertifikaatteja, että me saatiin viime syksynä Lontoossa World Travel Marketissa World Responsible Tourism Awardi Best Animal Welfare -kategoriassa. Se on ehkä semmoinen tunnettu, ei ehkä niinkään sertifikaatti, vaan tällainen award enemmänkin. Tunnustus. Niin. Joo. Ja tuota, sitten on olemassa joitakin muitakin sertifikaatteja, mutta joita meilläkin on erilaisia. Mutta niitä tunnetaan aika huonosti täällä Euroopassa varsinkin, että monet niistä on amerikkalaisia ja niitä ei tunneta Euroopassa kovin hyvin. Että ei niillä tällä hetkellä meidän liiketoiminnan kannalta suurta merkitystä ole niillä sertifikaateilla. Ja toivottavasti sellaisia pystytään jatkossa luomaan, jolla on enemmän sitä merkitystä. Aivan. Sitä pyritään tässä hankkeessa sitten edistämään. Olisiko sulla jotakin terkkuja vielä yleisölle, joka katsoo tätä tähän loppuun? Käykää ajelemassa koirilla. Kiitoksia haastattelusta.